Näin kansainvälinen lehdistö ottaa ensin 3,5 tuntia näitä kuvia ja jatkamme sitten. Tuukka Rask, ensimmäisen kerran tietysti onneksi olkoon. Ja jos mä kysyisin sulta, että kuinka moni suomalainen pelaaja on voittanut Stanley Cupun, niin mikä olisi oikea vastaus? 9. Aivan oikein, aivan oikein. Kun ajattelet, että siellä on kumminkin pelannut ihan muutama pelaaja, niin se varmaan tuossa joskus valkenee, kuinka suuri asia se on. Kyllä, näin mullekin on sanottu, että sitä ei sitä oikein itse vieläkään tajua, että mitä siinä päässä tapahtuu. Että mä Niemisen Villen kanssa viime viikolla juttelin ja hän just sanoi, että muutaman vuoden päästä se vasta tajuaa. Niin kyllä se hieno homma on. Silloin, jos palataan vähän ajassa taaksepäin, kauden alkuun, millaiset silloin oli lähtökohdat, fiilikset sun mielestä? Totta kai aina lähdetään voittamaan pelejä, mutta miltä silloin tuntui? Oliko joukkueessa sen olon, että tällä kaudella mennään pitkälle? Kyllä meillä heti alusta asti oli sellainen fiilis, että tästä voisi jotain tullakin. Ja me saatiin hyvää tiimihenki siinä, kun lähdettiin tuonne Tsekimaalle kausia aloittelemaan. Niin kyllä siinä hyvä fiilis oli alusta lähtien ja se isoin haastehan siinä oli pitää se yllä sit koko kauden, että kun aina tulee ylä- ja alamäkiä, mutta koko ajan me uskottiin ja ei ikinä annettu periksi. Ja jos hivenen kaikille kansalle vielä valotetaan tätä Tuukan taivalta tähän mennessä, 05 Toronto varasi Tuukan muistaakseni ensimmäisellä kierroksella numerolla 25 tai sinne päin. Joka tapauksessa tästä ollaan samaa mieltä. 06 tuli kaupat sitten Torontosta Bostoniin, 07 sopimus Bostonin 20.11.07 ensimmäinen NHL-peli Torontoa vastaan. Ja arvatkaa kuka valittiin ottelun parhaaksi pelaajaksi? Kuka? No niin, kun mä en muistanut sitä, hyvää, että te osasitte sanoa. Ja kaudella 09-10 paras torjuntaprosentti 93,1. Ja sitten tällä kaudella niin tää kannu. Onks tää hyvä sarja? Loistavaa. Sitten jos mennään ihan taas näihin hetkiin, niin silloin kun se viimeinen peli oli, niin muistatko sä yhtään mitään silloin kun summeri soi vai mitkä oli ensimmäiset selkeät ajatukset? No ei ole vieläkään selkeitä ajatuksia. Ei, sen mä muistan, että mä hyppäsin sitä aika lailla ensimmäistä joukosta laidan yli ja meinasin vetää niin sanotut nilkkarallit siihen heti, mutta hyvin kerkesin juhlimaan ja sitten sen jälkeen on pelkkää sumua. Teillä on siellä Bostonissa toinenkin lähes yhtä hyvä maalivahti kuin sinä. Millaiset välit teillä on? Tosi hyvät, mutta maailman paras maalivahti ja hän on tällä hetkellä, että kyllä hattua piti sille nostaa ja on ollut hyvät välit tää 5 vuotta mitä ollaan tunnettu ja on kyllä henkeä ja veren ammattiurheilija ja hyvä ystävä, että on ollut kiva pelata hänen kanssaan. Ja maalivahdeista kun puhutaan, niin Savonlinnaa ei voi siinä kohtaa millään lailla sivuuttaa. Onko tässä jotain taikaa tässä Savonlinnassa, kun täältä tulee tollasia huippumaalivahtia niin kuin sinä ja esimerkiksi Myllyksen Jamo? Niin, no kai me sen verran hulluja savolaisia olla, että se jotenkin on verissä sitten. Onks nää? Aina on hulluja savolaisia? Okei. Mikä sitten, jos sun pitäisi itseäsi analysoida, niin mitä sä pidät sun parhaana ominaisuutena maalivahtina? Jaa, no varmaan koko ja nopeus. Ja hyvä hanskakäsi pitää aina tietenkin mainita. Se koko ja nopeus on varmaan mun vahtia. Ollaanko samaa mieltä? Me tossa haastateltiin yhtä erittäin merkittävää valmentajaa. Nyt en tarkoita Juhani Tammista, vaan paljon parempaa Rinkistä haastateltiin tässä näin joku aika sitten. Ja kertoi aika mielenkiintoisen tarinan tuossa eräästä turnauksesta junnuna, joka ilmeisesti kuvaa aika sun luonnetta, kun kerrottiin, että sä vihaat häviämistä. Niinhän se täytyy tietysti olla, mutta sä vihaat sitä ilmeisesti ihan toden teolla. Teillä oli IFK:ta vastaan ollut peli ja hävisitte sen 0-1 ja sulla oli 90 torjuntaa ja tulit koppia, paiskoit kamoja ja kerroit, että me hävittiin mun takia. En muista, silloin niin vihaan, että en muista sitä, mutta voi se pitää paikkaansa. No niin, näin se tietysti on. Mites nyt tällä hetkellä niin terveystilanne? Muuten ok, mutta päässä viira ja polveen sattuu. Niin, päässä viira, siitä todennäköisesti pääsee jollakin lailla eroon. Varmaan siitä polvenkin pienestä särystä pääsee. Siihen tehtiin joku operaatio.
Joo, kierrukka tähystettiin tuossa muutama viikko sitten, että se ei ole sen kummempi kuin levolla vaan lähtee ohi, että kyllä tässä voi pikkuhiljaa jo kuntopyörä alkaa polkea, mutta täyspainosta reeniä ei ennen elokuun loppuun voi vetää. Täällä on noin 7500 tulevaa maalivahtia, Junnu maalivahtia tällä hetkellä. Millaisen ohjeen sä antaisit näille, kun toi ikää karttuu lisää, tähän, ei nyt elämäohjetta voisi sanoa, mutta sellaisen treeniohjeen, sellaisen kultaisen, hopeisen vai pronssisen nuoran, että mitä pitkin kannattaa suurin piirtein, millä lailla kannattaa ajatella tästä lajista? No ei sitä kai muuta voi sanoa, kuin että ei ota liian vakavasti, mutta muistaa harjoitella kovaa joka päivä ja pitää hauskaa aina kun sitä tekee. Että, niin kuin meidänkin vielä tuolla NHL:ssäkin noin valmentajat sanoo, että voi pitää hauskaa, mutta pitää kuitenkin sillain tosissaan sitä hauskaa, että on koko ajan satalasissa, että muutenhan sitä ei kehitykään. Ja sitten paljon, mikä ihan oikeasti myöskin koskee kaikkia teitä junnuja, niin älyttömän usein kuulee kaiken näköistä ristiriitasta kommenttia siitä, että jotkut valmentajat kieltää tietyn ikäisenä, että et saa harrastaa enää muita lajeja, nyt sä käyt vaan meillä ja näin, niin mikä sun näkemys on tähän yhden lajin harrastamiseen taikka monipuolisuuteen? No kyllä se laji voi myöhemmälläkin iällä valita, että tietenkin mitä monipuolisempaa, niin sitä parempaa, että kyllä itekin tykkäsin urheilla kaikennäköisiä lajeja ja mun mielestä se on auttanut mua myöskin tässä jääkiekkojen hommassa sitten, että kun harrastaa monipuolisesti, niin ei mene liian yksitoikkoisessa. Se on varmaankin juuri näin, hyvät naiset ja herrat, arvoisat juniorit, Tuukka Rask!